Päivää Rauma. Tässä on nyt viikkojen työ. Eli kumpaakin pöytää, tai tähän meidän pöytään tulee nostomekanismi. Eli tulee niin sanotut kahdet tämmöiset tunkkisakset. Tähän tulee ihan normaali pyörän ratasto ja toiselle vastaavalle puolelle tulee pyörän ratasto. Ne yhdistetään ketjuilla. Ja kun oppilas alkaa vääntämään, tämä ei kauheasti tarvitse voimaa, mutta kuten huomaatte, niin yhdellä kierroksella nousee jo aika kivasti. Ja maksimikorkeus, mitä tätä saa nostettua, on semmoinen 90 senttiä. Tämä nousee aika paljon. Nyt ei pysty ihan täyttä korkeutta näyttämään, mutta kuten huomaatte, niin homma toimii aika kivasti. Ja tää tulee vielä sitten huomattavasti tukevammaksi, kun nämä yläosat kiinnitetään, ja sitten tähän tulee vielä tämä toinen tunkki viereen. Ja tosiaan ketjulla ne yhdistetään. Eli tämä on nyt tämä meidän parin viikon aikaansaannos, eli tunkki pöytään.